vuoro jälleen, ohi menee, maalikulmalla Rantanen. Ja veivaa sieltä jälleen, ottaa Lehtosen mukaansa, Lehtonen, joi! Komea räpsy tulee, ja Mikko Lehtonen räppää suomennuksella joutoon, hieno syöttö, Rantasen viides syöttö menee, Mikko Lehtosen toinen maali, se oli komea veto ohi Bence Balisin, kun 7-8 ottelun ensimmäistä erää on jäljellä. Mikko Lehtonen, Suomen ehdottomasti johtavan puolustaja yhdessä Olli Määtän kanssa, kiskaisee siinä turnauksen toisen maalinsa. Ja saman tien Lehtonen vähän pyyhkii siinä vielä lapaansa, kyllä se Mikko lähti ihan kunnolla Rantaselta, hieno esityö, kun hän jättää tuossa Lehtoselle kiekon. Korostaa tämä ylivoima pelaa näköjään koko 2-minuuttisen armia. Kapanepar kerää maalin eteen siihen ja sitten tulee syöttö ja siellä on Kaapo Kakko tekee ensimmäisen maalinsa. Tuleehan se sieltä Kaapo Kakkolekin niin kuin näkyy vielä ilmeistä, että nyt on helppo puhaltaa. Ja se puhallus tarkoittaa myöskin sitä, että pienet paineet ja isommatkin paineet on purettu pois. Suomi menee 2-0 johtoon ja Kaapo Kakko maalitekijänä. 4 vuotta sitten Kaapo Mätti, 18-vuotiaana, 6 maalia silloin kun Suomi voitti maailmanmestaruuden, ja nyt tulee avausmaali tässä turnauksessa. Täyden kauden New York Rangersissa pelannut Kaapo Kakko, joka takoi tällä kaudella tehopisteet ja ennätyspisteensä 18+22. Tässä erässä kuitenkaan Unkarilla ei ole tullut yksi vetopaikka. Tästä taitaa tulla seuraava. Ja se tulee tuolta ja sitten pomppukiekko tulee ja vaarallisesti tuleekin ja sinnehän se menee. Jos jollakin verran kadottaa siitä kiekon, niin näin tulee jälleen myrskyvaratus. Vajaa 7 minuuttia pelattuja, vaikkei joukkue pääse käytännössä edes punaviivan yli, niin sitten reppu heiluu kun se heiluu. Alassi Mök, avausmaali tässä turnauksessa unkarilaisessa hyökkääjälle. Ja se ilman muuta Olkinuoran torjunnasta, kun sitä pakki pääsee, eli Tamas Botskai pääsee vetämään. Olkinuora pudottaa todella. Ja näin kaikilla hyökkäillä kiekko käy, kun Rantanen jälleen sieltä hienosti kahden pelaajan välistä. Ja mitä tarjoiluja tulee, ja nyt tulee maali. Ai, ai, ai! Mikko Rantanen tarjoilee upeilla harhautuksella Atte Ohtamaalle. Maalitikon paikan ja nyt vihdoin ja viimein Ottamaan mylly käy. Ja myllykivet iskevät kiinni ja Ohtamaa iskee turnauksen avausmaalinsa. Ja kaiken kaikkiaankin maajoukkueella vasta 10. maaliin, kun tämä on 155. maaottelu ja ilmiömäiset Rantasen harhautukset. Lehtonen uudestaan, valtavasti on tilaa, mutta vieläkään suoria vetoja lähdetään menemään, mutta nyt vedetään ja on nättiä, on nättiä, on namukkaa, Rantanen jakaa jälleen ja Hartikainen pommittaa 4-1. Nyt alkaa ylivoima toimia, oli todella herkullinen pala ja siitä Teemu Hartikainen jysäyttää kiekon reppuun 3. kertaa tässä turnauksessa. Keskeltä pelaa laitaan ja sitten seuraavana tulee Kapasen vuoro yrittää ja Kapanen. Ai ai, tulta tulee joka puolelta ja 5-1 iskee nyt korostaan sitten Kasperi Kapanen. Tästähän se lähtee liikkeelle. Kapasen avausmaali tässä turnauksessa ja 3. tehopinna ja nyt tulee joka puolelta kovaa. Nyt tulee kuin legendaarisessa tanssi-illassa kovaa, korkealta ja väärin, mutta nyt tulee oikein Kasperi Kapanen avausmaali tässä turnauksessa. Suomi johtaa jo 5-1 ja tämä on ollut jo täydellistä näytöstä tämä. Unkarilla on kauhoaloituksen, Freemanin veto ja sitten seuraava yritys tulee ja siellä on Valtteri Merellinen avausmaali. Tässä turnauksessa ensi kerralla ne tekee myöskin Leijonavaarassa avausmaalin, joten näin saadaan lisää maalitekijöitä. Numerot ovat 6-1. Valtteri Merellä siis se maalin tekijänä. Merellä, joka myöskin varsin yllättäen nousi lopullisen MM-kisamiehistön. Ja hienoa, että kaverin passi on myöskin saatu leimattua. Ja nyt hän leimaa oman passinsa, kun kiekko kimpoaa sitä Freemanin vedosta suoraan Merellälle. Merellä, joka takoi SM-liigassa 41 ottelussa 15 maalia. Kuvio tulee jäälle ja Armia ottaa kiekon sieltä, nappaa sen mukaansa. Kakko siinä mukana. Suomella on mukana, kun Armia tulee! Yläpelti raikaa! Sieltä se kuuluu puhustajalleen! Yksi tun menee! No niin, nyt se tulee sieltä! Eli Armia koko kentän läpi! 58 sekuntia jäljellä peliaikaa! Toinen maali tässä turnauksessa Montrealin ammattilaisille ja mikä suoritus! Nyt näkyy, kuinka unkarilaiset ovat aivan puhki! Ja Armia käyttää siinä koko taituruutensa ja veto on huippuveto aivan yläkulmaan, joten